nyt on alkamassa tiedotustilaisuus, jossa julkistetaan paljon arvailuja herättänyt Tiitisen lista. Paikalle on saapunut paljon kansainvälistä mediaa. Tunnelma täällä on käsin kosketeltavan jännittynyt. Listaa ei olisi haluttu julkistaa, mutta korkein hallinto-oikeus on tuominnut listan julkistettavaksi. Miten? En lue. Onko pakko? On pakko. Sorsa repee. Repee sorsa. Mamma. Muumi mamma. Laittakaa sen rautoihin. Pesusieni. Paavo Pesusieni. 60-luvun Timo. Ei ois uskonut. Nalle. Titi Nalle. Mitä? Matti Nukku Matti. Ja Faala. Pekka Musta Pekka. Arvasinhan minä. Ja minä, Sepe Susi. Munat pois ja linnää. Olen iso, paha Stasin susi. Olen synti. Olen aikakauden uhri. He käyttivät minua hyväksi.